Sender on Euroopan komission rahoittama monikansallinen hanke, jossa kehitetään ja testataan innovatiivisia uusia tapoja sähkön kulutusjouston edistämiseksi kotitalouksissa. Projekti lähti liikkeelle 3 vuotta sitten, jatkuu vielä vuoden verran ja varsinkin tämän viimeisen vuoden aikana on tarkoitus käytännössä pilotoida näitä ratkaisuja, mitä ollaan tässä 3 vuoden aikana kehitetty. Tämä pilotti toteutetaan yhteensä 400 eurooppalaisessa kotitaloudessa. Näistä 100 on Suomesta, 50 Tampereelta ja 50 Espoosta. Tämän projektin tavoitteena on selvittää, kuinka laajasti kotitaloudet voi osallistua sähkön kulutusjoustoon ja täten tuottaa sekä itselleen taloudellista hyötyä että tukea sähköverkkoa ongelmatilanteissa. Tämä Sender-laitteisto koostuu Raspberry Pi minitietokoneesta, joka toimii viestin välittäjänä Sender-taustajärjestelmän ja kodin sähkölaitteiden välillä. Lisäksi me asennetaan erilaisia sensoreita ja mittareita, jotka yhdessä muodostaa älykkään kokonaisuuden. Tämä kokonaisuus pystyy ottaa huomioon sähkön hinnan ja sääolosuhteet ja optimoimaan sähkön kulutusta näiden tietojen perusteella. VTT eli Suomen valtion omistama teknologian tutkimuskeskus vetää tätä Suomen pilottia ja tuo mukanaan asiantuntemustaan teknologian tutkimuksen alalta. Sender-laitteisto sopii oikeastaan ihan minkälaiseen kotiin tahansa, kunhan on langaton internetyhteys. Kaikkein eniten hyötyä tästä saa ne kotitaloudet, kellä on paljon sähkönkulutusta, muun muassa sähköautoa ja sähköinen lämmitys. Reilu vuosi sitten tehtiin kaupat tästä nykyisestä kämpästä, joka on sähkölämmitteinen asunto ja se oli aika lailla sitä pahinta energiakriisiä siihen aikaan, että sähkön hinta oli kovasti kaikkien mielissä ja samalla lailla omassa mielessä. Sitten ystäväni Matin kautta törmäsin sitten tällaiseen VTT:n hankkeeseen, jossa tutkitaan sähkökulutusta kotitalouksissa. Ja se vaikutti mielenkiintoiselta hankkeelta, niin ilmoittauduin siihen mukaan ja onnekseni pääsin tällaiseen mielenkiintoiseen uuteen projektiin. Tosiaan tietysti tässä on nyt tämä aika, mitä ollaan asuttu, niin hyvin tarkkaan tullut seurattua oman huoneiston sähkönkulutusta, mutta nyt sitten odotukset oli tämän projektin myötä, että pääsis tavallaan tarkemmin selvittämään, että miten se sähkönkulutus jakaantuu tässä huoneiston sisällä. Ja sitten tietysti se, että ensin kun tietää, että missä kuluu sitä sähköä, niin se toinen toimenpide olisi sitten se, että pystyisi myös sitten ohjaamaan sitä kulutusta. Ja tietysti sitten se, että miten sitä ohjataan, niin saisi pörssisähkön mukaan ohjattua niille halvimmille tunneille. Oltiin aika lailla ensimmäisten joukossa tässä projektissa, keille asennukset tehtiin, mutta ne sujui kuitenkin tosi hyvin, että tietysti siinä vähän hakemista oli, kun ensimmäisten joukossa oltiin, mutta pääsääntöisesti hyvin, että ei mitään suuria muutoksia jouduttu tekemään, että tosi huomaamattomasti nuo laitteet on tuolla. Meille asennettiin mittaukset tuohon sähköpääkeskukseen, eli meillä on nyt mittaus sekä tuolle ilmalämpöpumpulle että sitten makuuhuoneen lattialämmitykselle ja sitten myös koko huoneiston osalta tehty vielä mittaus. Ja sen lisäksi meillä asennettiin tuonne Raspberry Pi-kone, mikä kommunikoi sitten tähän VTT-sovellukseen ja sitten meillä on myös erillinen ohjauslaite tuolle ilmalämpöpumpulle. Asennusten jälkeen me ollaan erillisen sovelluksen kautta pystytty seuraamaan näiden ilmalämpöpumpun ja sitten lattialämmityksen kulutuksia. Olen ollut kyllä tyytyväinen tähän mennessä projektiin, että ei ole tosiaan mitään ylimääräistä tullut itselle tässä, että lähinnä lisätietoa siitä, että miten nämä meidän laitteistot kuluttaa. Ja se on oikeastaan tullut yllätyksenä, että esimerkiksi kuinka tehokkaasti ilmalämpöpumppu lämmittää, että kuinka vähän se todellisuudessa viekin sitä sähköä. Että se on kyllä hyvinkin energiatehokas lämmitysmuoto. Tulevaisuudessa odotan varsinkin, kun sovellukset kehittyy, että näitä laitteistoja pystyy sitten hyödyntämään sillä lailla, että ne ohjautuu automaattisesti, että käyttäjän ei tarvitse tehdä mitään toimenpiteitä energiatehokkuuden edistämiseksi. Suosittelisin kyllä tällaista projektia muillekin, jos vaan tulee mahdollisuus osallistua. Tämä on ollut itselleen ainakin hyvin vaivatonta ja yhteistyö tässä VTT:n kanssa on ollut sujunut hyvin ja paljon lisätietoa tarjonnut tästä oman huoneiston kulutuksesta tämä projekti. Ja toivottavasti sitten vastaisuudessa tai jatkossa on mahdollisuus myös sitten päästä sitä kulutusta ohjaamaan. Kiitos, että osallistuit tähän lyhyen johdantoon Sender-projektista. Ota seurantaan meidän sosiaalisen median kanavat, jotta voit seurata meidän projektin edistymistä.